tää on muuttunut jotenkin, jostain tosta pääs läpikin. Koskahan nää oppii? Ne on joskus, jos tulee semmonen kiperä paikka, että pitää niinku kantata karkuun, niin pitäis tietää nää sivuladut. Sitähän ei koskaan tiedä, jos joku mörköauto hyökkää tuohon puskurinkiin ja pitää painaa kaasupohjaa, niin pitäis tietää minne mennä. Onks tähän niinku tullut liikenne? Sen tien voisin oikeesti nähdä, ei että tällä autolla lähdet kaasupohjaa ja poliisiin karkuun. Niin... Puhuiks mä sitä poliisista? No et, mutta ensimmäisestä tulee, että ketä muuta se lähtee. No ei sit koskaan tiedä, kuule, jos täällä joku yrittää hyökätä kiinni. Joo, pitäis olla semmonen maastoajoneuvo, niin sillähän pääsee kyllä. Hei, kaverilla oli 80-luvulla semmonen siinä oli rengas kiinni joku semmonen niinku 1,5 metriä halka sieltaan, niin poliisi käski sen pysähtyä, niin se ajoi vaan ojan ohi pellolle ja siitä lähti vilkuttinille mennessä. Sinne ne jäi kuulemma oottelemaan. Vitsihän on kaikista hauskin tässä hommassa, että sille ei ollut periaatteessa niinku mitään. Se olisi voinut ihan pysähtyäkin. Halus vaan nyt mennä sitten ojasta ajaa pellolle ja lähteä kulkemaan niin sanotusti omia polkujaan. Tääkin kohta näyttää, kun tähän on tullut näin kylpeä näin paljon. Niin tää on muuttunut, kun tää on tällainen. Muuttunut on. Aika paljonkin on muuttunut. Nyt me mennään ilmeisesti ton... Laitas nää äänet pois kokonaan. Ei niitä tarvi kuullakaan, kun... Tää ainoa, mitä pitää nyt kuulla, niin on iskän ääni. Se on, se on nyt se Jumalasta seuraava. Siinä olisi puhelinkeskustelu. Pitäis näkyä siitä. Tuolla näkyy. Puhelinkeskus. Tuolla noin. Siinä rakennuksessa on puhelinkeskus. Mä oon nukkunut tuolla muuten 80-luvulla, niin olen nukkunut yhden yön tuolla pömpelissä. Kun väsyttiin. Se on mukavan lämmin paikka siis silleen nukkua tollanen keskus. Se oli jo silloin niin digitalisoitu, niin siellä ei releet raksuttanut eikä naksuttanut, että oli oikein semmonen lämmin paikka. Oot sä koskaan nukkunut puhelinkeskuksessa? Sulta puuttuu siis niinku ihan älyttömästi tällaisia kokemuksia. Mennään toivottavasti. Mulla ei oo enää avaimia. Sorkkarauta on keksitty ehkä. Se on sit aika yleisavain. Hei, hissin konehuone on kans toinen eksoottinen paikka, muuten vetää elpaa. Nyt me on ihan eksyksessä. Eihän täällä päin on kärkkää. Ai ei. Eikö oo? Mähän sanoin sulle, että kaikki tiet vievät kärkkäiselle. Oli muuten joukki tuossa. Ei oo rahaa. Kuusi. Mikäs tää tällainen vaunu on, mikä siin tulee? Missä? Tos ihan edessä. Se on tuolla. Onks se hevoskuljetusvaunu? Se oli työmaakoppi, mutta... Käydäänkö me nyt tarkkaan vai lähtis tarkkaan? Riippuu siitä, että onko palvelutankkaus vai ei. Joo, minkä takia mun pitää nykyään aina tarkata? Ei jaksa. Mä oon ajanut 500 kilometriä ja mä oon tankkaanut tän auton sen välin, niin miten, mistä sä saat sen aina tankata? No aina kun mie istun tässä autossa, niin aina pitää tankata. Mie
sohimaan sen kameraskaan sinne. Sohimaan? Sitä se on. Kameran sohimista todella rajusti. Sitten sä nypläät sit puhelinta. Mites tää nyt oikein tää ukko taas täällä tekee? Kato, tankkaakin ihan väärin. Missäs lampaat? Niin katsoin muuten harvoin, no eilen kyllä erehdyin kattomaan ja nyt tossa alkaa. Niin alkoi tää mikä, liturgia. Niin nyt tuli niinku mitta täältä. Miltäs niinku tuntuu tää? Joo, se on mun mielestä se on niinku oikein sellainen taidepläjäys. Niin, oikein tuntuu, että korvat oikein nauttii siitä. Hei, sä voisit hakea jonnekin teatterikouluun, laitat sen niinku kato silleen näytellä. Kyllä mä osaan näytellä. Ai luoi. Kaikkea sit popsuttaa. Mun pitää jossain kohtaa se kattoo läpi. Ai oikein kattoo? Joo. Mitä nää tähän puuhaa? En mä tiedä. Tää on mielenkiintoinen. Mut katso tää Kärkkäinen, niin kyllä se kato kuule löytyy tästä näin. Kyllä. Tai. Nyt tuli vaan mieleen, että silloin oli... Kato! Yksi tekee kuusi kattoa. Silloin oli yhteinen kaunis sävetti. Tää on kuin kunnan hommissa hei aikoinaan. No Lahti Energia, eikö se ole vähän sama asia? Tohon se perustuu oikeesti tää sähkön hinta. Niin kuulit. Yksi tekee kuusi katsoa. Kuulitko? Silloin vielä meillä oli tämmönen yhteinen kaunis sävel. En tiedä siitä kauniista sävelestä hei. Eiks kannata mennä näin sitten kun lähdetään? Ai jaa, no haukut siellä mun laulu ääntä, häh? No en tiedä, kyllä se... Mun mielestä siinä oli kyllä siinä duetossa nyt pikkasen hieromisen varaa kyllä niinku kummassakin osapuolessa. Kyllä sä oot ilkeä. Mikä se videon virallinen nimi oli? En meinaa muista. Et kehtaa sanoa. No en varmaan sano tähän yleisöstä. Kaikki menee kattoo sitä, en todellakaan sano. Mä laitan linkin tähän videoon. Tästä videosta. Ei, ei, ei. Unohtakaa koko homma, se on poistettu. Hei, mihin mä jätän tän? Jätä minut tähän mietin sit sinut. Jätä tähän. Tossa on parkkipaikka. Tää on niin nopea, kun mä pystyn. Ei tässä ole mikään kiire. Mä rupeen seuraamaan nyt kuule Facebookia. Ai, kasko. Hei, mä rupeen kattelee sitä videota. Joo, katso. Sun pitää tehdä semmonen reagointivideo. Kuvaat, et sä saa soittaa omia videoita sun omat. Saan kuule soittaa. Mä päivän niitäviä. Mennään ottaa paljon dieseliä. Paljon sen paidan hintaa. Ei ainakaan toi 1,95. 2,194. Tää on kyllä hienoa, että diiseli on niinku kaikista kalliista. No, sitten mulla voi jättää meidän auto. Onks tää niinku vähän semmonen niinku vauraiden tapa liikkua? Diesel, valitse diesel. Mä otin tankkipaikan, mutkikin minäkin menen, mekin menen. Onks toi niinku pois käytöstä, kun toi on vapaa? Joo, tiedä. Tuota vielä on toi. Siinä. Mikä se oli? Niin. Tää on sinun. Tää on äitin pankkikontti. Se on mulla, joo.
siitä vähän nyt sitten. Noin. Reikä siitä. Tää on niinku näyttö pimeä. Ei näy mitään täällä näyttö tänään. No, luotetaan nyt siihen, että sieltä tulee oikea määrä ainetta. Näkyy siellä nyt jotain 9.12, mutta kyllä on vähän himmeä näyttö. Todella himmeä näyttö meinaa. On ihan himmeä näyttö tuolla. Mä onneksi menit sohottelemaan itteni, pääsit taas valittumaan jostain aiheesta. Ajattelen, jos minä olisin mennyt tankkaamaan, niin minä en olisi sanonut mitään himmeistä näyttöä. Niin sä et edes katso näyttöä. Niin. Sä et katso edes tuleeko sieltä letkusta ainetta. Kunhan hurina kuuluu, niin se riittää. Oikein. Kyllä kannatti taas mennä, niin jostain voin alkaa. Minäkin mennä Vihmaan. Lähtää Vihmaan niitä. Prismaa. Gigantin mielestä ominaisuus, kun tekstiteet toimii. Kahvat ja kaikki meijät. Onko vähän tässä mersus? Ei, ne on vaan ominaisuuksia. Mun mielestä te kusetti mua. Sellainen mielikuva tuli nyt tosta Gigantista. Ai hitsi. Minua pisti silmään joku. Se oli se koppakuori. Siis mä laitoin silmän kiinni, kauhean silmäpisto. Kato. Se on ihan punainen. Onko? On. Minäkin haluan nähdä. Ei siellä ole nähdä mitään missään. Anna kuvaan vähän sen. Minäkin täällä nähdä tämän punainen. Tuo on vihdoin. Lentää silmäkin. Mikä onkin vapa tuolla on tuolla Prisman kato? No ei kun siellä on tää, kato tää, näet sä? Tää ei haine. Lintu. Missä? Tuolla lentelee lintu. No hei, te Tokmannilta olis saanut kympin. Mä olisin huolin aseman teidän katolla, mutta siitä sä olen täysin uutoin, että jaa. Se olisi ollut hyvän näköinen. Saanko minäkin nähdä tämän punainen? Onko sinne heitä? Kyllä oikeesti pitäis semmoinen no, homma. Äkkiä katsoa, onko hän missä? No, no minäkin näytin ajahteen. Näkin tajun näytin ajahteen punainen. Näkin tajun näytin ajahteen punainen. Näin näet punainen. Missä se on? Tokmanilla? Joo. Ei se noin hieno. Onhan just samanlainen. Ihan samanlainen kuin on tota. Käydään kun mennään Vestokkaan. Kato mikä vaunu tossa on, näet sä? Ai ai, toi on just meidän vaunu tollanen. Iso. Voisit sä ostaa sellasen? Äiti, pitää mennä Vihmaan. Mennään se nyt katsomaan. Saisiko sieltä jonkun osamaksukaupunki? Euron kuukaudessa maksaa. Käydään eka Tokmanilakkiin. Se olisi jo ensi vuosituhannella maksettu. Mitä sulle tuli? Sit asuntovaunuksen nyt haluaisit suunnitella edestä takaa sivulta ja joka puolelta. Äiti, pitää mennä pian viikon. Eikä meidän huoleskella saman tavalla, kun se yksi sieltä puhelittaa. Mm. Äiti, pian mennä näytä sinne Vihmaan. Joo, käy vaan toppaan, että ottaa iskellä tuonne linnun pelätin, että äiti ei uskalla ikinä. Minkä, onko se niinku joku vapa, joku vapaksi? Joo, siinä on vapa ja sit siinä on tota se lintu tossa. Nyt tossa olisi siiste. Karkottaisiko se ne yhdet? Karkottais. Se oli siitäkin, mutta enemmän se olisi kurista. Tuo on varmaan laitettu lokkiin. Lähdetään kaasupoppuun. Mut jee, luulis että ne lokitkin tottuu siihen, että toi on vaan aina samassa kohtaa, että se ei tuttu. Mihin.
Miska menee sinne katolle seisomaan, niin siinä on linnun peläti. Siinä ei ole pelkään kukaan, variksetkin naurissa. Minne sä nyt haluut? Mä käyn jatkuu tuossa Tokmat. Mä annan nää tästä ohi, niin käyn sit Tokmat. Tää on 10 euroa, se on sikasista näköinen. Kun mua pissittää. Siellä on vessa. Pikkukakkonen takki päälle. Pikkukakkonen. Hei, siellä laita takin päälle, kun se oot kipeä. Niin, tai sit sä jäät sinne. Ei, minä vaan aitan sitä ovelle turvaan. No joo, selvä. Se on. Kato, mä laitoin täysille nää. Joo, mie tiiän, että täällä on aika kaikki riisumaan. Niin, mut kun toi yks on tuolla. No, näköjään kipeä. Silläkin on kuuma, kun se riisuu itteenä. Joo, mut tarvii olla mieluummin kipeänä kuuma kuin kylmä. Ei, se vie muuten paikkansa. Muuten ei vie paikkansa. En tiedä, mä ainakin tykkään kipeänä olla kuumassa. Mä oon vähän erilainen nuori ollut, aina. On se omasta mielestä semmonen, niin kuin kaikkihan nykyään on semmosia uniikkia lumihiutaleja. En mä oon aina ollut vähän erilainen nuori. No en ole. Ihan samanlainen koon niin kuin kaikki muutkin. Mä oon ihan erikoinen. Isällä oli järvika ja äijillä oli mikä ässävika, niin sen takia minusta tulikin sustkaht maahanmaa. Toi on kyllä oikeesti aika huono itse. Mutta kun kouluaikoina tollanen tuli opiskeltua, kun yläasteen pojat opetti. Täällä on keittopäivät. Eikö nyt ettopäivät? Keittopäivät. Keittopäivät. Hakaan tää soppaa. Mennäänkö sittenkin tänne näin? Tee niin kuin... Keittopäivät. Keittopäivät. Minä oikeasti luin, että se lukee keittopäivät. Olisiko ne silmälasit? Silmälasit. Parempi näkö mulla on kuin sun silmälasia. Mä siellä työnnät minun auton alle. Ja mitä jäätä pitää ruuvata ruuvata? En joo autokärryjäkään. On se muuten aika kallis keitin toi Mokkamasteri. Onneksi niitä löytyy nykyään kuitenkin Roskiksestakin on löytynyt muutama ja lahjoituksena on tullut, että saa rassata niitä kuntoon. On se hyvä keitin kyllä, en mä sitä kiistä, mutta on se tälleen niin kuin työttömälle aika kallis. Mutta onneksi niitäkin nyt on tuolta pitkin Roskiksista löytymässä. Nyt täytyy käydä katsomassa täällä. Saahan näitä katella. Laittamme te pahit. Tossa olisi 20 tonnia. Paljon olisi 94 tonnia. Olisi kiva tietää, mikä tuollainen 100 tonnin kärry oikeasti on. Onko se miten hieno? Siinä on joku retrojuttu. 30. Se ei ole oikea reitä. Ei se oikea reitä. Tuolla on takana, onko toi myyntivaunu? Musta on tullut muuten herkkupersen näissäkin suhteessa. Mä kattelen vaan näitä tällaisia isompia. Periaatteessa tuollaiselle pienellekin pärkeisi. Mut kun pitää olla se suuri ja mahtava studio, vaikka ei enää tee lähetyksiäkään. Tässä olisi muuten ihan kiva kokonaan. Ostetaanko sellainen? Maestro. Se ei varmaan myy. Se on varmaan, eikö tässä ole huolto, niin se on varmaan huolto. No niin, mennään sinne. Olisi kiva tommonen kyllä olla olemassa. Sitten tilaa olisi kiva oikeasti kyllä olla olemassa. Lipasee vähän tuota tortillaan. Teille lipasee tortillaan.
onks mitään muuta päiväkahvia? Se on vaan pari. Ei, jotta tortit on ripakasti. Että kahvit. Kyllä kamala. Varo, siellä tulee auto! En mä näe mitään. Ei siellä mitään. Muistuta liima, liima, liima. Liima, liima, liima haistee. Muista aina kumiliima. Se on parempaa kuin liima. Mitä? Hanski laulo tolleen. Ei kai taas tää, joo. Mikä? Oot se monta kertaa joutunut? Oon mä yhden M kirjoitanut sen. Ai yhden sen vaan. Joku numeron laittanut sen. Siva on selvää säästöä! Meillä oli tätä mun lapsuuden kodin lähellä. Kotkalaiset muistais muistaa. Niin oli Siva Korelassa ja sitten lapsena käytiin. Siellä oli niin kova akka töissä, että sinne oli mennyt ryöstäjä. Niin se oli sohottan puukonkaan näin sitä, niin tiedätkö mitä se muija teki? No. Purisit peukalo ihan täysin. Et sen. Sen jälkeen sit muuten ei ryöstetty sitä. Yhdessä vaiheessa hän oli jaa. Tää on ihan tosi, kun siinä oli lehdessäkin. Mä en tiedä, jäikö se vielä se rosvo kiinni siitä, kun sillä oli hampaiden peukalojuhlassa tai jotain tämmöstä sillä oli. No sä kato varmaan puukonkaan näin. Ne sehän törröttää säveen. Jotenkin kuulostaa urbaanilta legendalta. Se on ihan totta. Kaikki en mä ainakaan menis puremaan mitään puukko. No mut se oli äkänen muikki. Se ei varmaan puukko paljon pelkkä. Se oli vielä tota... Voi sen mies parkkaa. Se taisi olla, olisiko se ollut jotain niin kuin tänne Venäjän suhteen. Se puhu vähän silleen kuin suomi. Mutta siis lapsilla se oli todella ystävä. Rosvot sen pikkuutta tiksi. Ei ole tosiaan, ei ole urbaani legenda. Mennäänkö ylös alas minne? Ulla, tukkaan olla mennäänkö me yläkertaan? Kyllä jos joku keski-ikäinen kotkalainen tai vähän vanhempi katselee, niin muistaa tai joku, mitä tapahtuu Korelassa. Tuossa olisi autopesu, Karfos. Joo. Hän on muuten kertaakaan pessyt tuota autoa. Mutta eikö sä Fingerborikin kirjoittanut, että kunnan mies tai kotka se päähän potkasta vai mitä se on? Olis mä niinku väärällä kaistalla, siis tästä on pakko kääntyä tonne, mutta mä nyt menen sittenkin tänne. Dementikko viheraho, dementikko viheraho, Alzheimerin pukkaa. Lenkaan pukkaa. Älä! Miksi et teet aina näin? Nyt ei lähtenyt kunnon ääni. Hyvä. Ei lähtenyt, tässä ei ollut niinku silleen. Pitäisköhän tota... Vieläks siellä lällätellään dementikko viheraho. Harmin, nyt ois se Ferrari ollut muuten kova sana. Ois saanut sutki kirkumaan. Ai Ferrari kyyti kelpaisi. No tos kohtaa joo, kun tulee tuollainen ramppi, mitä voi ajella. Ai okei, okay, ramppi. Mikään mä jättäisin tän parkkiin? Silleen, kun tota siellä on se just... Siis jo silleen, ettei täällä tota... syty mikä näistä sähköromuista palaa, ettei palaa itse mukana tällaisen nykyaikaisen auton kanssa.